Keravan keväässä on sekä uutta että vanhaa ilmettä. Uutta rakennuskantaa, siinä taitaa juuri Porvoon liikenteen Borgo Trafficin auto kaartaa matkalla Söderkullaan. Tässä on Galleria Alli, tämmönen taidemuseon tyyppinen, joka tarjoaa kulttuuria, ja edelleen täällä palvelee muun muassa tämä Provençal ravintola ja kirjasto on uudekko sellainen tutulla paikallaan. Ja tosiaan uusi kerrostalo nimeltään Keravan Akatemia, se on hahmottumassa ihan tähän kirjastotalon ja rautatieaseman seudun Aurinkomäen taidemuseon kaikkien Keravan kaupunkipalveluiden lähettyville.